se tolunainen, saatana, tienaa miljoonat. Saatana, jonain tolumainos. Ja se hei nyt tässä vittu, saatana, näytti niitä pastasen, saatana, sutan pohjia. Niin. Vittu, se saa saatana miljoonat, saatana, saa se saatana huora saatanan täteen. Niin. Jollain saatana, että vasta pesty, mutta ei tuitentaan puhdas. Niin mä sanoin, että haista tot vittu, saatana, tommoset saatana huorat, saatana, jota saatana televisiomainoksissa jotain saatana valtosien pastasien suttien pohjaa saatana näyttää. Niin haista tot vittu, tolumainoksessa saatana, niin kyllä on saatana heti saatana raha-ahneita, oli saatana varmaan. Mutta tiedätte, vittu mua vituttaa saatana, joku saatana, tommosen saatana tolumainoksen saatana huokasintti. Saatana tulee saatana jonnekin vitun televisiomainoksen näyttää jotain pastasia, valtosia, suttia. Tulee näyttätöä. Niin vittu saatana tommonen saatana huokansintti, jota näyttää jotain vitun pastasia, valtosia, suttia, niin mun mielestä saatana ansaisi mitään miljoonia. Haista tuo vittu saatana se nainen, jota oli saatana näyttää niitä sutanpohjaa saatana siinä mainossa. Vois mun puolesta painoa vaikka vittuun. Haista vittu saatana, jota oli saatana huoraamassa siinä. Tiedätte, mua kiinnostaa, että mitsi vitussa ois saatana näyttänyt saatana vitun nahtaansa saatana siinä mainoksessa saatana. Itse ois vähän se nainen näyttänyt siinä tolumainossa vitun nahtaati saatanaan vielä. Ja tuota ois omaa vittua näyttänyt, eli saatana pillua siinä saatana. Saatana, vähän saatana ne valtoiset sutat jalassa olisi saatana alasti ollut saatana pillua näyttänyt vielä. Saatana tommoset saatana huoraperseet saatana. Jonnekin saatana Tats 2003 vuoden tolumainoksen, niin olisi saatana ollut ilman housuja ja näyttänyt vielä pillua siinä mainoksessa, niin kyllä olisi saatana ollut joku tuo 18 mainos, olisi varmaan pornosivuille päässyt vielä. Tommoset vitun saatana huorat mainostaa saatana jotain tolumainosta saatana jollain setsisivuilla saatana.